Pitäisikö pitää pienet iltaiset avautumissessarit? Nimittäin pitkästä aikaa lastensuojelusta. Olen kertonut teille aikaisemminkin, etten siedä perhekodin toista vanhempaa naista sellaista, mikä mielestäni on hyvin luonnollista. Ja tänään hän taas osoitti äärimmäisen törkeää käytöstä, kun olimme siirtotilanteessa, olin tapaamassa lastani, ja hän sitten haki lapseni ja alkoi minun silmien edessä kirjaimellisesti läppimään mun lasta. Sitten jos mä teen tästä rikosilmoituksen, jos mä teen aviin ilmoituksen, jos mä teen oikeusasiamiehelle ilmoituksen, niin edellisistä kokemuksista perustuen, niin valitettavan arvion mukaan niin he eivät edes ota minua.